No niin, hyvää iltaa mun katsojat. Tällä kertaa mä olen taas täällä ulkona ja katsotaan mitä tästä seuraa. Ja nyt tällä hetkellä mä olen vaan tubettaja. Mä en tee mitään muuta kuin tubettamista. Mä keskityn tähän. Kaikki mun aika menee nyt tällä hetkellä tähän projektiin. Ja mä olen lueskellut tässä Anthony Robbinsin kirjaa ja uudestaan, ja se puhuu siinä siitä, että miten jos haluaa oikeasti menestyä, niin pitää olla semmoinen laserfokus johonkin yhteen asiaan. Ja mä oon ihan muutamassa päivässä huomannut sen, että jos mä keskityn vaan yhteen asiaan, niin siitä seuraa yleensä jotain hyviä juttuja. Täällä lenkkipolulla on todella hyvä valaistus ja mä ajattelin puhua teille seuraavana asiana just niin kuin tavallaan tästä ilman puhtaudesta ja siitä, että miten se parantaa teidän aivotoimintaanne. Eli kun tulee tänne, niin pystyy huomaamaan sen, että miten tavallaan puhdasta tämä ilma on. Eli kaikenlaisia ympäristömuuttujia on olemassa. On meidän ruokavalio, on meidän ilma ja mitä me hengitetään ja kaikki nämä tämmöiset jutut. Ja sitten se, kuinka paljon liikuntaa me saadaan ja muuta tämmöistä. No, mä yritän tässä nyt sitä, että mä saan saman liikuntaa, kun mä teen jotain muuta. Tää on niinku se meikän style nykyään, miten mä yritän mun elämässä menestyä. Elikkäs, mulla on uudenlainen habitti. Mä herään. Ja editoin edellisen päivän videot, vaan sit mä lähden ulos maan lauleskelemaan. Katsokaa tätä. On kyllä upeet. Upeet, hei. No jaahas, mitähän mä voisin nyt kertoa teille tästä menestymisestä sitten? No, menestyminen nyt lähtee liikkeelle tietenkin siitä jutusta, että meidän pitää pakoa sitä menestystä. Toivottavasti sitä niin kauan, että sitä menestystä alkaa tulemaan. Ja sitten kun sitä menestystä alkaa tulemaan, niin sitten sen jälkeen voidaan bilettää. Mutta ennen kuin vittu me menestytään, niin ennen sitä ei kyllä lähdetä bilettämään. Ja näin se menee vaan. Toivottavasti kuulitte, mitä totuusetsivä tossa sanoikaan. Kattokaa ne. Nämä talvet on todella merkityksellisiä. Nämä talvet on oikeastaan se, joka määrittää sen, että kenestä sit niinku kesällä ja keväällä niin tulee onnistuja ja kenestä ei. Se, miten sä käytät sun talvet, on todella tärkeä juttu. Ja mä oon ajatellut, että mä käytän mun talven nyt tälleen, että mä yritän kehittyä YouTubettajana. Sitten voi kysyä tämmöisen kysymyksen, että miten se teidän joulu sitten menikään. Mä voin kertoa teille semmoisen jutun, että jos saitte lahjoja, niin parhaat lahjat on semmosia, joiden se tavallaan oikee syy ja oikea potentiaali tulee esiin teidän kauttanne. Seuraavaksi mä ajattelin puhua teille vähän elämäntapavalmennuksesta. Elikkä onko teillä ikinä semmoinen fiilis, että teidän elämä on vähän vinossa ja te ette oikein niinku saa asioita aikaiseksi, ettekä te onnistu oikein missään. Tai sit silleen, että te saatte ihan liikaa asioita aikaiseksi ja te olette ihan burnoutissa. No, mä ajattelin nyt kertoa teille sen, että elämäntapavalmennus on oikeasti validi tavallaan niinku vaihtoehto, mitä teidän kannattaa ruveta ajattelemaan. Koska elämäntapavalmennus auttaa sua ohjaamaan sun elämää ja sun tapoja. Koska mitä muuta sulla on kuin tapoja? Sun tavoista loppujen lopuksi muodostuu sun kohtalo. Jos sun tavat ei mene parempaa suuntaa, niin sun kohtalokin tulee olemaan mitä se on. Ja monesti on silleen, että me niinku tiputaan niin sanotusti johonkin tiettyyn habittiin muutamaksi päiväksi, ja sitten me todetaan, että tämä on oikeasti aika hyvä, tästä tulee kivoja tuloksia. Ja sitten yhtäkkiä me ollaan takaisin meidän vanhassa elämässä, ja mikä ei oikein enää skulaa niin hyvin. Elikkä me yritetään joka päivä jotain, eikä me luovuteta, eikä me odoteta oikeita hetkeä. Ehkä 10 vuoden sisään me huomataan, että meidän elämä on radikaalisti muuttunut, radikaalisti erilainen kuin mitä se oli aikaisemmin, ja voi olla, että se on vienyt meidät jopa menestykseen ja tähtiin asti. Eikä pidä myöskään antaa tilaa pelolle tai sille ajatukselle, että no kyllä mä nyt tämän hallitsen, että
kyllä mä taidan tämän jutun, koska siinä voi helposti käydä silleen, että sit kun asiat menee vähän vituroilleen, niin sitten sulle tulee sellainen fiilis. Ja se on vähän semmoista edestakaisin sahaamista semmoisen comfortzonen ja sitten sellaisen niin kuin itsensä haastamisen välillä. Eli lähdette haastamaan itseänne vähän liikaa. Ja sitten siitä käy se, että tulee semmoinen niin kuin vastareaktio ja sitten piiloudutte johonkin huoneeseen. Mut pitää muistaa se, että jos meillä nyt vaikka on addiktin aivot, niin se johtaa siihen, että kyllä me löydetään aina se paikka, missä me voidaan tehdä jotakin asiaa. Ja se on mielenkiintoista, että jos tätä maailmaa ei olisi, tämä on aika diippiä, mutta jos tätä maailmaa ei olisi, niin miten sun aivot, jos ne olisi kuitenkin olemassa jotenkin, niin miten ne löytäisi tavan niin kuin tyydyttää niin sanotusti itseään ja tarpeitaan? Miten se tapahtuisi? Hyvä kysymys. No, me ei kuitenkaan ei olla siinä tilanteessa ja tämä tarkoittaa sitä, että jos sun aivoihin muodostuu joku tapa käyttäytyä, niin sä voit viedä itsesi vaikka toiselle puolelle maapalloa ja sille ei ole niin kuin, se ei muuta mitään. Joten se muutos täytyy lähteä siellä, missä sä olet tällä hetkellä. Palata niin kuin nykyhetkeen. Jos tuntuu vähän siltä, että ei oikein niin kuin ymmärrä sitä, että miksi mä nyt oon täällä, niin kuin, että miksi mä oon tässä paikassa ja miksi mä oon syntynyt tänne ja muuta tämmöistä, niin pidä mielessä se, että sillä on syynsä, jos sä osaat käyttää sun ympäristöä oikein, jos sä osaat käyttää niitä resursseja, mitä sulla tällä hetkellä on, niin oikein, niin sillä on tavallaan syynsä, mutta se voi tuntua siltä, ja se tuntuu siltä sen takia, koska me ollaan olemassa vaan yhdessä hetkessä ja yhdessä niin kuin ajassa, ja me ei välttämättä pystytä niin kuin tunnistamaan ja tuntemaan, niin kuin, että meillä on tulevaisuutta tai menneisyyttä, vaan että me ollaan vaan tässä, jos me tässä nyt tällä hetkellä mietitään sitä, että onko tässä mitään järkeä, niin se ei asetu sellaiseen niin kuin aikajana kontekstiin. Eli jos meidän elämä on vähän niin kuin semmoinen tietynlainen aikajana, jossa on tapahtumia tai tie, niin me ei välttämättä voida enää palata taaksepäin, mutta me voidaan mennä eteenpäin. Ja näin, me mennään eteenpäin menestyksen tiellä. Tässä kohtaa tuli pyllähdettyä pari talvea takaperin, muistan. Äläkä myöskään unohda positiivisten ja myöskin tämmöisten motivoivien viestien merkitystä. Mä en ole mikään elämäntapavalmentaja, mutta mä sanon, että elämäntapavalmentajan se pääasiallinen juttu ja jobi on myös motivoida sua. Ja motivaatio liittyy myös niin kuin rohkeuteen tai siihen, että uskaltaa ylipäätänsä lähteä tekemään jotain. Ja monesti tämmöiset niin kuin ei-motivoivat viestit on hyvin sellaisia niin kuin salakavalia, että sitä ei tajua välttämättä, että miksi mä nyt en ole motivoitunut. Ja sitten tämä kysymys, että miten näkee ne omat mahdollisuutensa. Tänään on semmoinen keli, että kun on täällä niinku lähellä merta niin sanotusti, niin vähän kädet kyllä jäätyy, mutta muuten on niinku hyvä kuvata vielä videoita. Ei ole liian kylmä, ei ole tappopakkanen. Niin on kaikenlaisia muuttujia ja miten sit onnistut näkemään sen, että pystyykö tänään tekemään jotain vai ei. No, sitten tämmöinen kysymys prioriteeteista ja asioiden tärkeysjärjestyksestä. Elikkä monesti tuntuu siltä, että omassa mielessä joku toinen asia kuin mitä on tällä hetkellä tekemässä, niin tunkee niin kuin läpi. Tämä on niin kuin tärkeämpää. Mutta jos oikeastaan niin kuin tekee itsellensä tämmöisen selkeän teeman tai selkeän tavoitteen ja yrittää olla silleen laserfokusoitunut, niin voi huomata, että se asia, joka yrittää tunkee sun mieleen on matalamman prioriteetin juttu ja se ei välttämättä ole oikeasti niin tärkeä. Joten miten me pysytään sillä niin kuin reitillä, niin kuin ohjukset, uraohjukset. Tämmöinen kysymys, että onko meidän elämässä paljon semmoisia asioita, esimerkiksi niin kuin sairauksia ja huono ruokavalio ja muuta tämmöisiä niin kuin asioita, joita me pystyttäisiin ehkä jotenkin muuttamaan. Onko meidän elämässä paljon sellaisia juttuja ja jos me saataisiin ne meidän elämästä pois, niin missä määrin me voitaisiin olla vapaampia, megalomaanisempia ja myöskin niin kuin tavallaan menestyksekkäämpiä. No sitten tämmöinen kysymys, että tarvitaanko me omaa rauhaa vai kannustusta?
Mä itse ajattelisin silleen, että me tarvitaan vähän molempia. Mutta joissakin tilanteissa niin me ollaan saatu liikaa toista ja liian vähän toista. Ja siinä tilanteessa meidän tulee niin kuin gravitoitua niin sanotusti ja tasapainoittua uudestaan. Ja etsiä se ympäristö, jossa me voidaan tehdä parasta tulosta ja menestystä. Ja sitten ollaankin taas täällä koristellun itsevarman ammattilaisen työmaalla. Ja mä ajattelin kertoa teille just tämmösen analogian liittyen moneen muuhun asiaan kuin vaan tähän koristeeseen. Että jos on se perusasia, jonka päälle koristellaan, niin voidaan kysyä se kysymys, että onko se perusasia niin hyvä, että se kannattaa koristella. Joten jos olette niin kuin koristelubisneksessä, niin yrittäkää etsiä asioita, jotka niin kuin kannattaa koristella, jotka on koristelun arvoisia. Ja näin. Tässä on tämmöinen hyvä tunnelma. Todella seesteinen fiilis. Tämmöisistä kohdista mä tykkään erityisesti, mistä tulee toi valo tolleen objektin takaa. Ja on siisti mun mielestä. Tulee näistä joulumaloista mieleen vähän se, että onkohan Amerikassa minkälaisia jouluvaloja ihmisillä, kun se on semmoinen niin kuin maa, joka noudattaa sitä periaatetta, että isompi on parempi. Ja olisi kyllä mielenkiintoista siellä jouluaatton käydä kuvailemassa vaan ympärinsä mestoja tähän tyyliin. Jos ei nyt ammutus tulisi, se on vähän se negatiivinen puoli siellä Amerikassa. Mutta sellainen motivoiva puheenvuoro tänään teille ja mä ajattelin, että ehkä jossain vaiheessa mä yritän saada itselleni myös semmoista niin kuin paremmin talveen sopivaa kameraa, parempaa, jolla mä sit kuvailisin näitä juttuja, että talvella mä oon joutunut kuvaamaan vähän huonommalla kalustolla. Mutta eiköhän se ollut siinä tämmönen pieni motivoiva spiikki, toivottavasti tää rohkaisi teitä ja te onnistutte jossakin teidän hankkeessanne, mitä te yritätte tehdä teidän elämässä. Kiitos, että tulitte katsomaan. Vielä yksi juttu ennen kuin lopetetaan, mikä liittyy tähän uuteen vuoteen, eli 2024 on pian alkamassa. Ja mä haluan sanoa teille nyt sen, että ei tehdä mitään semmosia uuden vuoden lupauksia, kun ne ei yleensä toimi, vaan pidetään mielessä se tosiasia, että joka päivä on uusi yritys ja joka päivä sä voit yrittää uudestaan, joten sun ei tarvii tehdä semmoista niinku tai lukkiutua semmoiseen ajatukseen, että tämän pitää onnistua tämän vuoden aikana. Ymmärrättekö? Tai että täältä voi kokeilla vaan kerran tämän vuoden aikana, jos epäonnistuu, niin ei voi yrittää uudestaan. Ei. Jokainen päivä on uusi yritys. Ja tänään oli tällainen yritys. Ehkä huomenna menee paremmin, ehkä huonommin. Ei voi tietää, mutta varmaa on se, että mitä enemmän me ollaan menestyksen tiellä, sitä todennäköisempää meidän menestys on.